olen mukana kehittämässä myös sähköisiä kokeita tuonne lukion puolelle, eli lähestyvä ylioppilastutkintouudistus ja sen sähköistäminen tietysti aiheuttaa sen, että lukiossa tulee aika kova huutava tarve saada sitten jo tämmöisiä sähköisiä koeaineistoja sitten sen opetuksen käyttöön jo ennen sitä varsinaista kirjoitusta. Ideahan on se, että se tutkinto olisi ensimmäinen kerta, jolloin kokeilasta törmää tämmöiseen sähköiseen kokeeseen, vaan sitä pitäisi lukion aikana harjoitella tällaista kokeeseen osallistumista sähköisesti. Ja me tuotetaan tämmöisiä sähköisiä kokeita nyt sitten testattavaksi tuolla kouluissa ja pilotoitavaksi. Ja sitä tavallaan avataan sitä päätä, minkä tyyppisiä näiden sähköisten kokeiden pitäisi olla ja miten niitä ehkä kehitetään eteenpäin sitten ja mikä toimii, mikä ei sähköisesti. Miten se prosessi menee, että kuinka te niitä testaatte, kuinka laajasti, kuinka monissa kouluissa? No, tämä hanke on kohtuullisen uusi vielä, että meillä on nyt siinä vaiheessa, me ollaan tehty käsikirjoitukset osittain valmiiksi ja me otetaan vain 6 oppiaineita, jossa me lähdetään nyt liikkeelle, vähän erityyppisiä oppiaineita. Ja prosessi etenee sillä tavalla, että meillä on nyt tämä tekninen alusta ollaan valittu ja me ruvetaan nyt sitten teknistä toteutusta tässä keväällä 2013 viemään eteenpäin ja käytännössä tuossa syksyllä päästään sitten tietyissä valituissa lukioissa sitten testaamaan ihan koeympäristössä. Varmaan kohtuullisen pienellä ryhmillä vielä tässä syksyn aikana, mutta sitten ensi vuoden puolella varmaan isompikin halukkaat pääsee testaamaan. Todennäköisesti ei tulla sellaista laajempaa koepankkia, sähköisten kokeiden pankkia opetushallituksen toimesta perustamaan, mutta ainakin tarjotaan tämmöinen mahdollisuus, että päästään näistä tietyissä määrissä ainakin testailemaan. Voitko kertoa, mitkä oppiaineet ja minkälainen se alusta on? No, oppiaineista me ollaan valittu äidinkieli sekä suomi että ruotsi. Sitten meillä on matematiikkaa, maantiedettä, kemiaa, englannin kieltä. Että tämä on tämmöinen suurin piirtein aika monipuolinen kokoelma erityyppisiä oppiaineita. Ja alustaksi ollaan nyt valittu ainakin tässä vaiheessa. Tosiaan pitää sitten katsoa, miten testit menee ja miten onnistutaan se alusta sitten lokalisoimaan tänne Suomeen. Niin me ollaan valittu tämmöinen TAO, joka on luksemburilaista alkuperää ja tätä alustaa on, tämä on tämmöinen vapaan lähdekoodin alusta, jota voi sitten käytännössä kuka tahansa muokata eteenpäin. Sitä ylläpitää luksemburilaisesti ja siinä on taustalla tämmöinen PISA-yhteistyö muun muassa. Siellä on osa PISA-kokeista on jo tällä samalla alustalla testattu 2012 sähköisesti ja 2015 on tarkoitus tätä samaa alustaa käyttää tässä PISA-hankkeen datan keräyksessä. Siinä mielessä aika vankalla pohjalla ollaan niin kuin siellä suhteessa. Ja meidän opetushallituksen arviointiyksikkö myös testaa tässä samassa yhteydessä tätä on soveltuvuutta heidän kansallisten oppimistulosten arviointitestaukseen. Et siinä mielessä ollaan tässä niin kuin tekemässä yhteistyötä ja yritetään etsiä tämmöinen yhteinen sähköinen järjestelmä, joka sitten palvelisi sekä tällä kansallisen oppimistulosten arviointipuolella että näissä kokeissa. Ja mahdollisesti myös sitten ylioppilastutkinnon osaltakin, mikäli YTL sitten päätyy samaan alustaan meidän kanssa.